Suomihan on tämmöinen hyvin teknokraattinen maa ja hyvin moderni maa ja kehittynyt demokratia. Mutta sehän nyt on totuus, että jos lentokoneista katsoo suomalaista maisemaa, niin se on täynnä metsää. Me eletään siinä metsässä. Finland has proportionally the most forest cover among European countries, and indeed in the whole northern hemisphere. Its forests belong to the northern boreal forest zone. Finnish forest is monotonous, and there is a lot of it. Finnish forests were born over thousands of years as a result of slow change. While the trees are many, the species are few. The pine, the spruce and the birch comprise most of the Finnish forest. Private ownership of land and forest has deep historical roots in Finland. From generation to generation, family to family, it has created a sense of continuity and devotion, which are the cornerstones of Finnish forestry today. Tämä metsä on isäni istuttama 1940-luvulla. Minä hakkautin sen viime talvena ja istutan nyt puita omalle pojalleni. Olen 13. sukupolvi tällä samalla tilalla ja olen tämän perinnyt isältäni vuonna 1995 ja aion säilyttää tämän metsän vielä paremmassa kunnossa omalle pojalleni. Forest money has helped build more cities, railroads and roads. It has opened access to higher education for whole generations. It has backed art and design and thus furthered their international success. In less than a century, it lifted a developing country on the European periphery to prosperity and steadfast democracy. Se kestävä kehitys tietyllä tavalla on niin meissä sisällä, että se ajatus, perinteinen ajatusmalli, että ne metsät pitää jättää seuraavalle sukupolvelle paremmassa kunnossa kuin ne itse sai. Me olemme oppineet metsää hoidossa, harjoittaneet sitä pitkään ja siitä on saatu tehokasta ja taloudellista ja nykyisin myös hyvin ympäristöystävällistä.